Ja näin, nyt aloitetaan pelaamaan Oblivionia. Ja niin kuin aika monessa muussakin RPGssä, niin myös Oblivionissa aloitetaan tämä pelaaminen luomalla omaa hahmo. Tässä nyt heti ensimmäisenä on, että laittakaa karakterille nimi, mutta mennäänpäs nyt ensin kuitenkin tänne rotuhommaan, joka on aika isossa osassa tässä pelissä. Täällä on nyt ensinnäkin pystyy valitsemaan ylipäätään, että onko mies vai nainen. Ja sitten näistä roduista kerron jonkun verran. Nyt on tässä imperiaalit on semmoinen keskivertorotu, jolla on kuitenkin kaikkein paras tuo tämä personality. Enemmän näistä skilleistä ja attribuuteista, niin kuin just tuosta personalitystä, niin mä kerron sitten, kun semmoista tulee eteen. Sitten on kajitit, jotka on kissa-immeisiä tai ainakin pitäisi. Tämä kajiti tässä nyt näyttää enemmänkin joltain vitun majava-orava-hybridiltä, jolle on lisätty ehkä semmoinen sangolle liikaa kromosomeja, mutta näistä saa todella nätin näköisiä, jos niin haluaa tehdä, jos haluaa väkrätä. Ja nämä on niinku sitten semmoinen sniikkirotu, tiifirotu, niinku varkaiksi sopiva ja nopeita ja todella noita, mitenkä sen sanois, taipuvaisia. Sitten on nordet, jotka on sotureita. Ne on todella kestäviä ja todella kovia iskemään. Ja sitten niillä on myös suhteellisen hyvät niin myös suhteellisen hyvä nopeus ja agility ja niin päin pois. Sitten on örkit. Örkit on samalla tavalla mörssäreitä kuin mitä nuo Norditkin, mutta sitten niillä on otettu nopeutta pois, mutta ollaan lisätty sitten willpoweria. Willpowerista sitten lisää, kun minä jaksan sitä töitöttää tai semmoinen paikka tulee eteen, että siitä kannattaisi kertoa. Sitten on Red Guardit, joista en osaa sen paremmin sanoa, kuin että ne on ne on Nordejan musta versio. Tai sitten ne on tai sitten Nordet on Red Guardien valkoinen versio, ihan mitenkä haluatte. On näillä jotain semmosia perkkejä vähän enemmän ja vähemmän kuin mitä Nordella, mutta nämä on niinku periaatteessa kuin Nordet, mutta mustia. Sitten on Wood Elfit, mä tykkään näistä aika paljon, nämä on todella nopeita, nämäkin sopii tiefeiksi todella hyvin, mutta se mistä minä näistä eniten tykkään on se, että näillä on todella hyvä jousiammuntakyky, ja itse on aina tykännyt jousipyssyistä jostain ihmeen syystä todella paljon, varsinkin tämmöisissä fantasiapeleissä. Sitten on Argoniaanit, jotka on mun lempirotu, ja se, näin tämmöisiä lutusia, pikkusia liskoja, joilla on aina tommonen mutustusilme päällä, ja isot silmät siinä katsoo sinun sieluun, lässyn, lässyn, mussun, mussun. Niin kuitenkin näitten juttu on se, että näillä on tuo resistanssee tuohon tauteihin, joka on helvetin hyvä juttu. Sitten näillä on täys immuniteetti tuohon myrkytykseen ja sitten nämä osaa hengittää veden alla. Nämä on semmosia pikkujuttuja, joista mä tykkään. Ja sitten nämä on myös todella nopeita ja suhteellisen voimakkaita. Aika huono kestävyys kuitenkin. Sitten on bretonit, jotka on niinku semmosia taikahahmoja, mutta niin sitten niillä on niinku paljon kaiken maailman taikaskillejä ja taika-attribuutteja ja mitä lienee, jotain loitsuja lisääviä taitoja, mutta sitten niistä myös pystyy tekemään semmosia varrioreita, jotka käyttää sitten taikoja ja sitten myös niinku vaikka joku vähän omaperäisempi taikaa käyttävä rogue. Että semmonenkin onnistuu näillä. Mä tykkään näistä suhteellisen paljon. Sitten on Dark Elfit, jotka on niinku semmonen aika hyökkäävä rotu. Ja sitten näillä on noin miekan käsittelytaito hyvä ja sitten myös joitain loitsuperkkejä. Nämä on myös kans ihan kivoja. Ja sitten on nämä hemmeti High Elfit, joista mä en oikein pidä. Nämä on niinku kaikki, näillä on ihan törkeä magiikkapuusti heti alussa. Ja sitten niin näissä ei oo sitten näistä niinku mitä mä niinku bretoneja enemmän suosittelen ihan vaan siitä syystä, koska niistä saa muokattua sitten myös vähän muutakin kuin magiaan perustuvaa hahmoa, mutta niin kuin, jos jotkut tykkää tehdä semmosia niin pelkästään mageja, niin tää on hyvä semmoiseen touhuun. Mutta mä en itse tykkää semmosesta ja sitten vielä se ei auta yhtään asiaa, että nämä high elfit on todella snobeja tässä pelissä. Ja todella hirveitä ihmisiä muutenkin. Mutta sitten takaisin, otan tuosta vaikka tuo imperiaali. Ja sitten
tästä nyt voi vaihtaa näitä hiuksia hahmoille ja sitten, että mitenkä hulmulettistä sitä on ja vähän laitetaan tuommoista noin bright blondia, no nyt on kyllä aika seksikäs, voin sanoa, ja sitten niin laitetaan vähän ikää pienemmäksi ja sitten laitetaan tuommoista noin siloposkea siihen vähän, niin kyllä niin kuin tytöt tykkää, lähdetään kartsalle saatana ajamaan pillurallia, tulee muuten saatana, kun tulee bildejä ovesta ja ikkunoista, tämmöistä. Ja sitten niin silmien väriä voi vaihtaa, no laitetaan nyt tommoset siniset silmät sille näin. Ja sitten niin sitten täältä otetaan vielä niin feissistä voidaan vähän sapea laittaa tosta vaihtaa vähän sun mitä, mistä ne tytöt nyt tykkää. No ne tykkää korkeista poskipäistä, näin, oi ihana. Laitetaan siihen noin, kyllä nyt on hyvä. Nyt kyllä tytöt tykkää, ei kun voi vähän huulia vielä tuosta. Noin, tuosta. Vähän iloisin jo. Noin. Nyt kuulen, niin oi että. Enää ei kuule mitään muuta kuin nimet tiskiin ja lähdetään pelaamaan. Ja itse tämä peli alkaa sillä, että löydämme sankarimme Kalevin vankilasta. Ja mä vähän huijasin tuossa teitä, että en minä todellakaan jumalauta ala mitään pusuhuulista imperiaalia pelaamaan, vaan me pelataan pusuhuulista örkkiä, jolla on tommoset kivat eloveena hiukset. Kalevi on oikein, hän on aivan erilainen örkki, hän on iloinen ja hän on elämän myönteinen ja todella ihmisrakas. Ja örkit tarvii mun mielestä paljon enemmän rakkautta kuin mitkä muut, kun kaikki tuntuu vihaavan niitä ihan vaan siitä syystä, kun ne on rumia. Niin kuin puheista kuuluu, niin myös hän tämä meidän naapuri, se Dark Elf, niin sanoo, että örkit on niin tämän maailman niin ällöttävin ja rumin rotu. Niin se on munkin mielestä. Mutta just siitä syystä nämä on niin mahtavia, kun nämä ei ole millään vitun mittapuulla kauniita tai komeita. Ei vittu, kytät tulee piilo. Sieltä siis tulee kohta nuo... Jostain syystä niin tämä... Kuningaskunnan kuningas ja sitten niin tuo... hänen saattajansa, josta ihmisystä meidän selli. Me ollaan jonkin taivaan ihmeen kautta päädytty, niin jonkun salakäytävän ovelle, jota hän selliin ei saisi tulla niin kuin oikeasti ketään, tai laittaa ketään vankeja. Älä kato mun naama! You are the one from my dreams. Then the stars you are one of my one from my dreams. I must marry you and make children with you. Kysytään, että mikä tämä homman nimi on. Attack my sons and I am next. Jahas. My blades are leading me out of the city along a Bladeit on siis näitä hemmetin kuninkaita. My chance. The entrance to that escape route leads through your cell. Ja niin kuin hänkin sanoi, niin jostain ihmeen syystä salainen pakoreitti jota pitkin niin pitäisi kulkea, kun assassinit on perässä, niin jostain ihmeen syystä se on meidän sellissä. Kysytäänpä kuka vittu se on. Uriel Septim. Ihan niin kuin me oltaisiin sitä tiedetty, saatana, kun se lukee tässä näin. Emperor Uriel Septim. You are a citizen of Tamriel, and you too shall serve in your own way. Olen kuullut erittäin luotettavalta taholta, että tämä ääninäyttelijä on kuulemma Charles Xavierin ääninäyttelijä. God has placed you here so tai ääninäyttelijä kuin näyttelijä niistä X-Men-elokuvista. It does not matter. Tän ääntä ei paljon kuulla muuta kuin tässä alussa sattuvista syistä, mutta se nähdään sitten enemmän. Kysytäänpä heti, että mitä meidän pitäisi tehdä. You will find your own path. Take care. There will be blood and death. No herra Jumala. Please, sire, we must. Oletpas sinä nyt niin
ei yhtään tuommoinen peli minun mielestä vetele tuolla kuninkaalla. Sinun pitäisi olla toivoa täynnä ja kaikkea silleen, vaikka mitä ennen kuin ne näkisi. Miten niin ei? Vittu, miksi ei? Miksei tämä minua vaikuta yhtään tämä nyt? Sano! Sano! Ei sitten, mennään vaan mukaan. Mä en kyllä tajua, että mistä ihmeen syystä ne edes sallii mun tulla täällä mukana. Tai no oikeestaan, kun jostain ihmeen syystä, kun joku vitu vanha harmaa ja harhaluulonen, niin tuo emperori sanoo, että se on nähnyt meidät unessa, niin se saa se sitten kai jotenkin oikeuttaa meitä. Ollaan me vaan tässä ja katsotaan, kun assassiinit niin kuolee. Ei me mennä yhtään tuonne, ei. Me on kuitenkin ammattilaisia, niin antaa heidän hoitaa hommansa ja työnsä. Joo, sinne meni. Ja nähtävästi meni itse asiassa yksi kapteenikin. Ei osannut hommiansa hän. Näiltä assassiineiltä, niin nämä on siis semmoisen järjestön kuin Mythic Dawnin tai Kultin niin jäseniä. Otetaan tuosta, vaikka tämä katana niin näyttäisi paljon houkuttelevammalta, niin me ei saada pitää sitä syystä tai toisesta. Me otetaan sankarille tästä miekka. Vaikka mä itse kyllä yleensä suosin niin noita bluntteja, eli kirveitä ja nuijia, koska ne on mun mielestä paljon äijempiä, niin nyt otetaan miekka, koska miekkoja löytyy paljon enemmän ja sitten niitä on paljon enemmän semmoisia, niin miksikä niitä sanois, artifakteja ja semmoisia originelleja miekkoja löytyy paljon enemmän kuin nuijia, että jos niinku semmoisia tulee vastaan, niin näytetään sitten niitä ja kattokaa mitä tulee! Oh my god! Oh my god, rottia saatana! Se on peli kuin peli, niin minä en niistä pääse eroon. No, anna tuu. Vittu niin. Siinäpä näytettiin terää perkele jyrsiä. Tässä näkyisi niinku ensimmäinen tuo kirves, mitä olisi tarjolla. Mä kyllä yleensä tykkään kirveistä paljon enemmän, mutta nyt tehdään semmonen valkoritari tästä meidän Kalevista, että pitää olla miekat semmosella. Joo, Jouhnali on näyttänyt sitä jo monta kertaa. Ohitetaan me se täysin. Pussissa on tongsit, rusti iron dagger ja sitten tässä on light armoreita. Me voitais niinku... Selitän sitten joskus, että mistä syystä me ei tehdä tästä light armor tyyppiä. Nämä on siis kevyempiä armoreita, mutta sitten ne ei kestä kovin paljon. Ja sitten jos ne kevyemmät armorit sitten niinku tuo speediä enemmän. Että jos haluaa tehdä semmoisen nopeamman tyypin, niin kannattaa käyttää sitä. Ja sitten on lockpikkausta. Se toimii todella oudolla tavalla, jota mä en osaa selittää teille, että mitenkä se toimii. Silleen, että kun sitä pitää pikkailla silleen tietyn aikaa siinä. Tässä on Goblinin ruumis, otetaan siltä kaikki mitä irtoaa. Paitsi tuo maila tuosta tai klubbi tai mikä lienee. Niin toi... Se lockpikkaus on vähän semmonen hämyinen asia, että minä selvitän sitäkin sitten taas vähän enemmän, kun päästään seuraavalle arkulle, jossa semmoista tarvitaan. Kuole saatana. Tässä olisi niin bovi, mutta mä en mä oon tekemässä tästä semmoista ukkoa, jolla semmoisella oikein ei tee mitään. Mutta nyt saatiin niin ensimmäistä heavy armoria pikkusen, että tässä olisi tämänhetkinen kokoonpano, jota tullaan tätä iron armoria, eli huonointa heavy armoria näkemään tässä pelin alussa varmaan aikas paljon. Ja lisää rottia tulee, mutta ne onkin juoksemassa vähän karkuun joltain. Siinä on zombipompi. Älä tule saatana, nämä muuten niin oikeesti... Ja mun mielestä tältä ekalta zombilta ainakaan itse en oo koskaan minkään sortin tautia saanut, mutta... Niin... Yleensä ne levittää ihan saatanasti kaiken maailman mitä lienee tauteja, jotka sitten niin kuin laskee sun niin kuin näitä strengthia, intelligenceä, willpower, speedia, bla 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 bla. No vittu rotaat, saatana. Kuole paska, kuole.
Oho, hiilataanpas itten. Mä tuun käyttämään tässä jonkin verran loitsuja tällä tyypillä, koska mä yritän tehdä tästä semmoisen oikein valkoritarin. Niin. Mä itse tykkään muutenkin niin yleensä sekoitella jonkin sortin magia-elementtejä ihan tämmöiselle perusvarulle. Anna tulla. Henki pois. Lisää rottia. Motherfucker! Siellä tulee vielä. Ja täällä oli muistaakseni yksi arkku, jossa itse asiassa oli aika vaikea lukko. Niin tämä on siis tämmöistä juttu, että se välillä menee paljon nopeammin ylös ja se on vaikeampi saada sitten tuosta niinku silloin kun se osuu tuohon ylös, niin pitää napsauttaa tätä. Tää on itse asiassa ihan vitun perseestä, mutta koska mä oon pelannut tätä ihan liikaa, niin mä on niinku musta on tullut ihan niinku autistisen hyvää tässä blogpikkauksessa, että mä melkein osaan tehdä tän silmät kiinni, mutta ei yritetä sitä. Noin. Sitä ei oikein osaa sitä vitun tuntumaa selittää ihmisille. Otetaan tuosta tuo Warhammerin mukaan, koska siitä saa aika isot rahat. Otetaan tosta vielä. Saadaan tuosta Warhammerista vähän pesämunaa meille sitten. Noin, nyt näyttää jo vähän paremmalta. Siinä on nyt vähän enemmän armoria. Mutta oikeastaanpas. Otetaan tästä arkusta nämä. Jatketaan tutoriaalia sitten ensi videossa.